Moi, mun nimi on Juuso Kaari ja mun yritys on Digital Dogsitter. Me kehitettiin aluksi vähän vahingossa melko toimiva ratkaisu koirien yksinolo-ongelmaan. Se perustuu sen koiran omistajan oman ääneen, eli kun koira on kotona yksin haukkuu tai ulvoo, niin omistajan oma ääni sanoo kaiuttimista vaikka, että rekku ei saa haukkua. Se toimi tosiaan mun omalle koiralle älyttömän hyvin ja selkeä myös erittäin monelle muulle ympäri maailmaa. Ja me otettiin myös yhteyttä TE-keskuksen yrityksen kehityspalveluihin ja saatiin sieltä muun muassa meidän markkinointiin ja muihin laajennustoimiin aika paljon apua.